Hanhilamme ampumakeskus ja joo, siinä on vähän säännöstä, mitä täällä ampumaradalla on. Ja tästä mennään sisälle, eli laitetaan kortti tuohon lukijaan ja portista sisälle ja aseet otetaan tuosta luukun kautta. Tässä on luorikorta. Heti tässä ensimmäisenä tuolta sivulta on sitten käänti tonne näyttösuojaan tästä pihamaan kautta. Tai tuosta aijan vierustaa pitkin ja taempana tuolla on 150 metri ampumarata, luodikkorata. Varsin huippuolosuhteet täällä harrastaa ja touta. Joo, ja sitten mennään noille luodikkoradoille, niin niissä on sitten useampi ovi. Eli ovet menee niinku radan pituussuunnassa ja se on sitä varten, että häiritään mahdollisimman vähän muita ampujia. Eli mennään aina lähimmästä ovesta, mikä on lähimpänä omaa ampumapaikkaa. Paikkaan sitten, niin ei tuu selän takkaa kävelyä. Turhan päästä selän takkaa kävelyä sitten. Noin.
Joo, ammunta on tehty ja nyt jätetään sitten tuo lukko tuohon paikalle ja lähdetään käymään tuolla näyttösuojassa. Tästä 150 metrin radalta lähtee sitten vasemmalta näyttösuojaan. Polku, suojattu polku, jossa on turvallinen sitten liikkua, jos radalla on sitten joku ampumassa, niin ei tarvitse odotella, että kaikki on ampunut, vaan voi omatoimisesti käydä sitten katsomassa taulussa ja tarpeen mukaan niin tehdä muutoksensa. Erittäin toimiva systeemi täällä kyllä. Tuo turvallisuus ennen kaikkea täällä on otettu kyllä ihan huipusti huomioon. Radan käyttöastetta en ihan tarkalleen tiedä, mutta mitä tässä nyt muutaman kerran on käynyt, niin aina on päässyt ampumaan, että senkin takia poikkeaa kyllä monen muun paikkakunnan radoista. Siellä on sitten ihan porukkaa jonoiksi asti, mutta varmaan kertoo tästä kaupungin järjestämästä systeemistä. Tää on joustava ja toimiva, jokainen saa käydä omalla ajallaan niin kortin kanssa sitten alueella. Tosiaan niin tässä nyt viime sarjassa tein sillä tavalla, että lähtisin ristikolla tuossa saassa 50 ihan niin kuin taulun keskelle välimatkasta tai etäisyydestä riippumatta. Vasemman puolen taulu ihan yritin ihan niin kuin kohdalle ja oikeanpuolimmaisessa taulussa sitten niin hivutin semmoisen puolen pykälän verran ylöspäin. Katsotaan nyt, osuuko yksikään etes taulu. Tässä on tämä 100 metrin ja 150 radat. Nämä on identtiset, pituusmatka vaan muuttuu. Ja samalla systeemillä, eli käyttäjä aukoo noin luukut sitten omalta paikaltaan, mitä sitten käyttääkin, eli aukee ihan tolleen vivusta nostamalla ja pois lähtee sitten laittaa sitten luukun kiinni. Taulut laitetaan noihin kehikoihin ja sitten nostetaan tuonne ylös noihin kannattimiin. No niin, nyt ollaan tällä tauluilla ja lasketaan taulut alas. Joo. Eli 5 laukausta molempiin tauluihin. Aika jännä. Katsotaas. Matkaa 150 metriä. Eli tää vasemmanpuolimmainen taulu oli se, johon tähtäsin ihan tuohon keskelle. Pikkasen nyt heittää ylös ja alas. En tiedä, mistä johtuu. Mut sitten tää toinen sarja. Eli minkä ammuin niinku sillä ensimmäisen ja toisen ristikon välillä, eli käytännössä tähtäsin tohon kohtaan, niin aika hyvät. 2 on karannut sitten noin paljon yli. Aika hassu, että meni yli. Mut
Ihan on tolle etäisyydelle tyytyväinen. Joo, niin nyt on sitten ammunnat tehty ja tuota nyt lasketaan toi luukku sitten tuota alas tavarat paikalleen. Taulut on otettu pois ja tarkastettu, ettei jätetä omia tavaroita sitten tänne. Ihana. Mutta nyt me ruvetaan lopettelemaan tämä avunta kerta tähän ja tuota erittäin mukava paikka harrastaa ja kehittää omia taitojaan, tämmönen vimpan päälle oleva ampumarata alue. Joo, Hanhilammen ampumaradallahan on sitten muitakin aktiviteetteja, eli tuolla on heti ensimmäisenä oikealla niin haulikkorata. Siellä voi monenlaista haulikkoammuntaa suorittaa. Ja sitten on tuommoinen grillikota, missä voi käydä vaikka perheen kanssa paistelee makkarat. Ja tuolla lähellä on muuten tuommoinen pieni metsäkin. Siellä voi koirien kanssa totutella tuota ammunnan paukkeisiin. Itse olen käyttänyt sitä hyödykseni omien koirien kanssa. Ja WC-tilat ja tuommoiset on tuolla kauempana. Hyviä on noita roskapaikkoja, eli jokainen meistä niin huolehtii, että vie roskansa sitten pois, kun tuota on touhunut, mitä sitten ikänä on touhunutkaan.